Tuossa on pieni aukea tuossa Horsman edessä, onko se siinä? Mä tuun Seppo tästä suoraan. Siinä on vielä unakuoren katu. Tossa tosiaan on. Ja nyt mä tulin ihan sit vaan tähän saakka, kun emo läks tuolta ja siinä on poikaset. Joo. Ei vielä. Niitä vielä etsitään. Ei ole ainakaan ihan samassa paikkaa. Varmaan Tosta se emo. Juu, joo, lepattaa siellä. Ne on ihan sillä matalan se kato, näyttelee siipirit. Juu, aivan. Sen näki selkeästi, että siivet niinku lepatti. Mä jätän suu sit tähän yksin. Poikas on tuossa. Tuolla, joo. Hyvä, mä just katoin, että mä varon. Siinä. Okei. Se oli tosta jo kävellyt 3 metriä sivuun siitä, mistä olit nähnyt. Joo. Kyllä siihen hyvin tuohon naamioituu.